ajokaverit soitti, että Peterin Jannen pitäisi mennä hakemaan tosta jonkun verran matkan päästä kone ja ruveta tekee jäätä. Ja se on äkkiä taas puoli tuntia, eli se kone on täällä. Tunti ennen kuin rata on valmis, eli tää meni niin sanotusti kiville. Mä ehdottaisin kyllä nyt niin, että otetaan nämä autot ja viedään ne sinne, missä ne pitäisi olla yötä. Viedään suoraan ne sinne.